Kulttuuri meidän ympärillä huutaa koko ajan. Kehitä itseäsi, opi lisää, kuuntele tämä kirja, tee vielä vähän enemmän, suorittamista, mutta milloin me ollaan tarpeeksi? Mikä riittää? Mihin on vedettävä se raja? Meille myydään jatkuvasti ajatusta, että olemme vähän rikki tai epätäydellisiä ja tarvitsemme aina jotain lisää tullaksemme valmiiksi. Että seuraava kurssi, seuraava kirja, seuraava vinkkelistä, 5 vinkkiä, 10 vinkkiä tuohon tekee meistä vihdoin kokonaisia. Mutta totuus on se, että tämä tie ei koskaan pääty. Jos et pysty olemaan tyytyväinen itseesi tässä hetkessä, et tule olemaan sitä silloinkaan, kun olet oppinut enemmän, saavuttanut enemmän, saanut enemmän. Koska fakta on se, että aina löytyy joku, joka on onnellisempi, terveempi, menestyneempi. Ehkä toiseen suuntaan myös köyhempi, huonovointisempi. Jos mittaat itseäsi sillä, mitä muilla on, kuinka onnellisia me silloin ollaan, kuinka tyytyväisiä me ollaan omiin saavutuksiin. Et tarvitse olla täydellinen tullaksesi hyväksytyksi. Et tarvitse loputtomia parannuksia ollaksesi arvokas. Sä olet jo tarpeeksi tässä hetkessä. Ja ehkä todellinen kasvu alkaa vasta silloin, kun opit näkemään sen.